ensimmäiseen kysymykseen. Joo. Avautuuko Mimmi pussi? Onnistuisko? Ja joo! Oho, se wow. Oli oikea vastaus! Ja voidaan tehdä näitä sadepisaroita. Ja sit sadettakin. Näin. Mistä pilvet muodostuu? Siitä kun vesi höyry tiivistyy. Maan pinnan yläpuolella. Korkealla taivaalla on pilvet pienen pieniä, pisaroita jääkiteitä, ilmassa ne leijuu ja leijuu, niin pilvet muodostuu. Ootteko te muistanut pestä käsiä? Monia nyt pelottaa. Kaikista huolta pidetään.